Iltapäivällä juomme teetä. Iltapäivällä juomme teetä. On ilta. On ilta. Hyvää huomenta. Olet herännyt aikaisin. Hyvää huomenta. Olet herännyt aikaisin. Luuletko, että tämä voi on yhä käyttökelpoista? Luuletko, että tämä voi on yhä käyttökelpoista? Hotelli on aivan rannan vieressä. Hotelli on aivan rannan vieressä. Tuo hostelli on halvempi. Tuo hostelli on halvempi. Tarvitsen tyynyn. Tarvitsen tyynyn. Ovi on auki. Ovi on auki. Mies sulkee oven. Mies sulkee oven. Baran antaa avaimen isälleen. Baran antaa avaimen isälleen. Huone on tyhjä. Huone on tyhjä. Onko sinulla kylmä? Tässä on huopa. Onko sinulla kylmä? Tässä on huopa. Minä en saa lukkoa auki. Minä en saa lukkoa auki. Voinko ottaa avaimen mukaan? Voinko ottaa avaimen mukaan? Passit ja liput ovat kaikki tallelokerossa. Passit ja liput ovat kaikki tallelokerossa. Ulko-oven koodi on 4652. Ulko-oven koodi on 4652. Kuuma kesäpäivä. Kuuma kesäpäivä. Aaron on hyvin väsynyt. Aaron on hyvin väsynyt. Ovi on kiinni. Ovi on kiinni. Kylmä talviyö. Kylmä talviyö. Patja on liian kova. Patja on liian kova. Tyyny on pehmeä ja mukava. Tyyny on pehmeä ja mukava. Täällä on tosi mukavaa ja lämmintä. Täällä on tosi mukavaa ja lämmintä. Nukuitko hyvin? Nukuitko hyvin? Mani herää 6. Mani herää 6.